No niin, tähdet tuikkivat jälleen energiajuomassa. Marja-energiaa, tässä on guaranaa, joka antaa voimaa. Tauriinia on 0 milligrammaa, ilmoitettu kuitenkin varmuuden vuoksi, ettei väärin ymmärryksiä tule. Kofeiinia 160 milligrammaa. B-vitamiinit on carbohydratos 14,2 grammaa. Ja 500 millilitrahan tämä on. Enemmän energiajuoma kuin marja. Tästä tulee mieleen. Ikävän makea. Nyt kun mietin, en osaa sanoa, onko mikään näistä marjanmakuisista ollut erinomaista. Ei tää hyvää ole. 2/5.